Kivi muodettaa. Ei ole. Hotellista yksi vihollinen sitten. Kiviäijät hei. Jos nyt olisi kesä, niin voisin heittää naatin tosta. Ajattelin ottaa yhden naatin sitä. Katso sitä tarvitsevasti se jousi toimii, se toimii säällä kuin säällä. Ainakin teoriassa. Se on se uusi, mikä tuli markkinoille, se ASG-tapainen. Eikö se ole Big Brr niminen? Joku sellainen. Joo. Renkaan kannatti ostaa, mutta ne oli just loppunut varastosta. Tästä ei näy siihen. Joo. Huh! Nyt tuli likainen kulma. Osu! Päällikkö! Siinä juu. Varo oikeeta. Ne on tippuneet. Ja kun siellä menee yksi tarkkari, jossakin tippuu. Joo niin. Onks Jesse rinnan? Jes. Joo, se on tossa. Joo. Olisin kulmalla. Olisin kulmalla. Onks Jesse missä? Tää tippu 2. Jesse. Omia. Katsotaan toimiston ovi vielä. Joo. Jäänkö tähän vai lähdenkö kiertää? Katsotaan tilanne. Joo. Reke on kuitenkin anassa. Joo. Ja Tää takaus ensin. tää tippuu 2. Mä ammuin 2 siihen. Okei. Okay. Sen tossa. Tuun nyt tää sille puolelle. Joo, tuu vaan.
Selän taka. Keskikylä aidan takaa. Ruvetaan antaa kohta painetta lisää. Viedään niitä mattoa alta. Eikä me lyö niitä perseille tästä kohtaa. Niin, älä, Joo. Meikä yrittää kospelille. Joo, mä menen tästä yli. älä kierrä vasemmalta.